Hyvä, että saadaan sitä pikkuhiljaa edestä vähän enemmän ylös. Heidi. Ja aina se oma vartalon läheisyys liikkeen mukana siihen hevoseen. Jalka. No. Vieläkin ette taita itseäsi niin paljon eteen. Vähän lähemmän hevosta. No, käsi hiljaa, älä laita painetta. Sun tie tänne ulos. No, ja nythän sä olit jo niinku tie hävis kokonaan. Aloitetaan alusta, Sonja. Super. No. Ja keskelle estettä tuet sillä oikein pohkeella. Vaan rentoja hyppyjä. So. Vähän enemmän odottamaan koko hevonen. So, rytmi. Nenä siellä ylhäällä, et se ei vedä nenää alas. Hyvä. Ja kaula suorana. No, rauha. Vaikuttamaan taas. Ja ihan rauhassa. Liikkeen mukana, et pompota sitä eteenpäin taas. Noissa tilanteissa ratsastamaan. Ei noin paljon kättä, että se lähtee juoksee kättä vasten. Sama rytmi. Kato estettä. Sama rytmi. Super. No, ulkoavut paljon aktiivisemmin siellä oikein pohkeen niistä kaarteista ulos. No, jätkete liikaa. Ja hyvä. Ja rauha. Yes. Keskivartalo mukaan, laukkaat sen kaarteen läpi ja nenä ylhäällä. Oh. Ja ulkoreuna ja rida. Oh. Jatkat laukkatyöskentelyä hetken aikaa. Hei. Ja nyt Sonja ridaa loppuun asti. Hyvä. Tuo oli rento hyppy, kunhan saataisiin se vähän suoremmaksi. Kato taas minne menet oikein pohja mukana. Ja kaarteet ulos sinne vasemmalle. Nyt ridaa huolellisemmin. Ja sitten ridaa rauha. No, eikä liikaa painetta taas ulos ulko-ohjalle. Pehmeä sisäkäsi. Ja rauha. Hyvä. Paino jalkoihin, lähemmän hevosta. No, hyvä. Ja kantapään oikein hyvä. Taputat ja jatkat. Sitten me otetaan 3 ylös kaikki. Paitsi tätä yhden. Trippeli 1. Suorista. Oikeeta puolta mukaan. Ja viimeinen linja kerran vielä. Ai niin. Suorista. Okei.